Uusi kamera ja teleprompteri. Mut mulla ei ollut mitään järkevää telinettä näille. Niinpä mä päätin rakentaa niille tämmösen telineen. Mennään kattoo miten tää syntyi. Homma lähti käyntiin siitä, että ensin otin tarkat mitat ja rupesin hahmotteleen tätä suoraan tietokoneelle. Mallinsin ensin kameran ja aloin sovittaa osia sen ympärille. Ton yläosan kanssa piti olla tarkkana, että siitä tulee tarpeeksi tukeva. Kun suunnittelu oli valmis, niin laitoin osat tulostukseen. Kokoaminen lähti liikkeelle yllättävän sujuvasti. Olin kerännyt kaikki ruuvit valmiiksi, niin pääsi heti kasaamaan. Osat meni paikoille ilman mitään ihmeellisempää säätämistä, ja kun tää alempi osa oli kasassa, niin huomasin heti, että tästä tulee oikeasti tukeva. Seuraavaksi vuoroon tuli toi yläosa, ja sekin meni kasaan ilman mitään isompia ongelmia. Nyt kun pyörittelin tätä käsissä, niin huomasin heti, että kyllä tää tulee kestää. Viimeisenä vielä kasasin ja kiinnitin noin varret. Tein ne 14 millisestä vanerista, joka maalasin mustaksi. Tästä tuli kyllä oikeasti todella hyvä ja tukeva. Ja tästä löytyy myös säätöjä seuraavasti. Sivuttaisliike, pyöritys, korkeus, kallistus.